Päävalikon ulkoasua pääsee muokkaamaan ulkoasueditorin päävalikkolinkistä. Ensiksi valitaan päävalikon sijainti. Se voi olla joko sivun yläreunassa, kelluvana sivun yläreunassa, joka tarkoittaa sitä, että päävalikko on näkyvissä myös kun rullaa sivuja alaspäin. Pääkuvan yläpuolella, sisältöalueen yläpuolella sekä oikeassa sivupalstassa. Linkkien tekstityylejä pääsee muokkaamaan linkkien tekstityylit kohdasta. Täältä voi valita linkeille fontin sekä koon. Tämän jälkeen voi valita linkeille ulkoasun eri tiloissa. Eli normaalitilassa, eli silloin kun hiiri ei kosketa linkkiä. Sekä linkin ulkoasu kuin kursoria linkin päällä. Ja tämän jälkeen vielä aktiivisen linkin ulkoasu.